Linnut ovat meille ihmisille tärkeitä ja niihin liittyy paljon uskomuksia. Puhutaan esimerkiksi pahan ilman linnuista. 1700-luvulla uskottiin pääskyjen syksyllä vajoavan järvien ja merenlahtien pohjamutiin talvehtimaan. Turkulaiset tutkijat Juhan Lekke ja hänen oppilansa Johannes Grysselius tarttuivat tähän kansanuskomukseen ja pohtivat muun muassa sitä, miten keuhkoilla voi jossain merenpohjassa hengittää. Myöskin lintujen höyhenpeite on hiukan hankala, jos haluaa vajota pohjamutaan. Niinpä Lekke ja Grysselius tekivät kokeen. He ottivat kiinni haarapääskyn, painoivat sen veden alle ja heidän yllätyksekseen pääsky ryntäsi kauhuissaan pois veden alta ja lensi tiehensä. Näin oli kansanuskomus osoitettu virheelliseksi. Kesti kuitenkin melkein 100 vuotta ennen kuin tämä vaihtoehtoinen selitys eli muutto syksyllä lopulta hyväksyttiin.